Roikuik. Joo. Tuli vaan mieleen, että semmoinen mainoslause olisikin 2 R:n kohdalle, että kävele olisit jo perillä. Kyllä, kyllä. Tuskin, kun mitä se oli 300 metriä, oliko oma se minuutti? Oma kone tulee nyt yli. Mä oon hetken aasua. Näkyy kohe. Psyke vaan ulkona. Eli pohjoisesta tulee 2 ilmamaalia, psyke vaan pois. Joo. Hajottakaa vielä. Just in case. Mä oon ihan hetken pois näppikseltä. Ilma toki tarvitsee menettää. Mjolsen kohdet näkyvissä. Liian kaukana ammuttaaksi. Pohjusmiehet valmiina. Lens poispäin. Armin potkitko tuu Wintersi? Helvetti, sillä kaatuu peli. Saako broileri tiedusteluluvan lähteä liikkeelle? Joo, kiitos. Kommentoryhmä lähtee jalan. Kuikki johtaa toisen ryhmän sitten jalan perään. Ensimmäinen ryhmä jää asemeen ja tuu sitten ne 2 autoa, kun saat tuon lähteä matkaan. Vaunut ei vielä lähde. Noniin, kuikki on takaisin. Jes, eli kuikki jala eteenpäin. Top, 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 top. Selvä. Joku jää jumppaamaan tuohon. Karko, ootteko te missä? Tässä nyt vaunuilla, laatikoilla. Alright. Lähtekää jala eteenpäin vaan. Okei. Okay. Jokeelli. Bro, me tullaan täällä sun takaa, oi, vasemmalla. Selvä. Edetään muutamista metriä ja kuulostellaan ilmakontakteja. Jos ei tule mitään, niin sitten saattua lähteä liikkeelle. Selvä. Tai karko ehkä keksittikö lähtee sieltä? Emme olla kaukana. Okei, no he jääkää vielä sen pemmun viereen ja tulkaa sille sitten. Siis pemarilla? Jep. Tuliko tuossa muuten mitään ilmatiputuksia äsken? Keke puhui jostain ja sit se putos. Siis Keijo tiputettiin? Jep. Joo, ja savu näkyy suoraan edessä. Joo, näkään tuolla näkyy Keken savut tuolla edessä. Joo, näin sama.
Menetään tuohon rantaan notkelmaan, mikä on tuossa toi lahti, niin siihen kulmauksen. Joo. Ykkösryhmä ja vaunuryhmä voisi ruveta tekemään lähtöä. Ja Sami tuot tosiaan kaksi defenderia sieltä. Täällä on karkoryhmä, joka pummii vaunuryhmältä kyytiin. Juusa mukaan. Näin se kuikka oli ohjeistana. Kyllä vain. Otatteko te karko oman defenderi? Ne tulee B-mariin. Se on vaan, että me yritetään tuota kokoontumista osalta sitten kävelee viiveellä teidän perässä. No, meillä on ihan kilossa siinä. Voi lasteta tavaraa, jos haluaa niistä laatikoista. Siellä on sinkoa vissiin, meillä alkaa hyvin. Mutta katsokaa nyt, että sinne jää yksi defender jäljelle. Lekon ääni. Ilmavointo pohjassa jossain. Älkää me kojaneuvoja. Oliko teillä Sami niitä ohjuksia? On meillä yksi tuossa rannassa odottelee. Karko, saatteko te muuten matkaa mitään IT-vehjettä? Se riippuu, onko tuolla laatikossa semmosia. Oli siellä jotain ikloja ainakin kai jossain vaiheessa. En tiedä, tainu onko mennä jo kaikki. Admin, voitko taas tuota Wintersia potkasta vähän perseille? Kaikki. Eli hyvin. Kiitos. Jalkaväki eteenpäin vaan. Rannassa mennä. Alistella kuinka muuten on sinne. Ja ruvatkaa tuomaista saattuetta nyt eteenpäin. Meidän muuten lähti, jos tulee uusi havainto. Leko näkyy pohjoisessa. Tulee etelään. Mä korjaan kaartaa tällä hetkellä. 3-4 suko. Ampuu. Tiedustelu tulee taas. Onko tiedustelupartiossa elo jääneet? On, minä ja Köyt. Osuko siihen suko? Ei tieto, on mennyt vaikka olla haavoittuneita. 2 kuoli, jeppi paska. Good. Onks 202 ainut medikki koko joukkueesta tällä hetkellä? 1RS ei oo medikkiä. Köyt, minkälaisia haavoittumisia teillä on? Menikö jalkoja? Ei tässä, kyllä meillä pystytään parantamaan. Okei, hyvä. Ainakin näillä näkymin näyttäis. No, pistetään tää kolonna liikkeelle, ei se tästä sen paremmaksi muutu täällä seisomalla. Juu, ei. Alkakaa tulla vaan. Me ilmoitetaan heti, kun tulee etelään sitten. Kyllä, minä ei sahuri pystytään kyllä liikkumaan. No, hätää. Kyötti, mihin asti te pääsitte? Käytännössä mistä alkaa tuo tie
tie lähtee tuonne junaralle päin, niin siihen. Siinä tuli vähän takki. Lähdetään liikkeelle. Joo. Kärkiyhmällä 500 metriä kokoontumispisteellä. Götti, teiltä meni siis ajoneuvoalta. Ymmärsinkö oikein? Kyllä, ymmärsit aivan oikein. Götti, jalkat alkaa sitä tietä pohjoiseen. Ja Sami, toimita tuonne Defender siihen pohjoisempaan tienmutkaan. Mä otan kartalla. Tiedusteluportti ei muuta kärkeä mitenkään tuosta korhot. Menikö Sami läppärille? Joo, meni. Tuodaan kahta Defenderia täällä. Joo, ja toinen sisällä. Kokoontumispiste näyttää toistaiseksi aika hiljaiselta. Meillä on 270 metriä vielä sinne. Kuutta. Meillä on kiilossa. Selvä. Ilmakontakti merellä. Ulos. Kiertää. Lännestä. Tulee omaa vaunua kohti. Tulkaa sinne metsään reilusti. Väistäkää komentoryhmä, me joudutaan väistelemään näitä ohjuksia. Kuut. Heko parhaalla kartaa pohjoissa. Huti. Leko pohjoisessa. Yksi Defender ja Leko täällä pelaarin takana. Leko maassa. Silmät ja korvat auki edelleen, et voi olla vielä lisää. Toista. Yksi R, mikä tilanne? Hetki, broileri. Broileri Sami. Joo. Ainakin menetettiin toinen Defender ja siinä kuollut kuski. Toisesta kaverista en ole varma, mikä on tilanne. Selvä. Sami, teidän kutsutaan siellä A. Jalkaväkeä puurajassa Lahden toisella puolella. Kuut, tuli vapaa niin. Täällä on kokoutumispisteellä sitten oma ryhmä. Kuikki, heitä merkki savu, jos on. Pistään savu. Joo, mä näin kuikki teidän. Ne tulee teidän tuolta vestipuolelta. Menevät syvemmälle vettään, ei pysty ampuun tästä. Kokoontumispisteellä keltainen merkki savu. Katos näkyviin, menivät pohjoiseen tuosta Lahden pohjukasta. Selvä. Sami, toimita se Defender kuitenkin sisseillä. Joo, katsotaan mitä se onnistuu. Tuossa pleikki kyytiin. Otetaan kokoontumispiste ja nyt turvat tuonne pohjoiseen päin ja pidetään paikka. Ammutteko te kuikki? Ei ammuta.
Hei, odottakaa. Niin. Meistä takaa oikealla ammutaan kaukana, olisiko tiedostelu? Se on tiedusteluportti. Lähteekö vaunu avuksi? Goethe, mikä sulla on tilanne? Nyt on vähän huono tilanne. Ehtiikö apupaikalle, jos lähtee nyt? Niin totta, ollaan nyt siellä, missä se defaari piti luovuttaa. Ja ollaan kumpikin haavoittuneita, että riippuu miten kaakkoa te tuutte, niin hyvällä turilla ehtii paikalle vielä. Vakautuspiste tulee vihollista pohjasta. Lähdetään suoraan tuonne Eastin. Spetsas-ryhmä meitä ampuu tuosta aukealta pohjasta. Joo. Kuikki pidä asemat. Vanuryhmä lähtee sissiin avuksi. Suunta 30, metsäraja. Täällä on ainakin kohdassa. Kyllä peltoa. Ne ampuu pehkeen kuulua päin. Me ollaan pihalla. Joku viitisen spetsnatsia ainakin oli tuossa. Me hypättiin kuikka vähän etuajassa. Meillä on 400 metriä sinne. Joo. Kokoutumispisteeltä suunnassa 40 vihollisen spetsnatsryhmä. Selvä. Mä annan EA. Heitä ammuta! Kuulaa tulee! Kuulaa tulee. Onko teet elossa vielä? Ollaan elossa täällä vielä koko ryhmä, mutta haavoittuneita kaks. Näit se soke jotain. Sahuri tuota otti ja kuoli. Varmaan minä seuraan ihan kohta perässä. Selästä ampuu talleista. Onko se oma? Taitaa olla oma. Tässä on night. See you on the other side ja silleen. Kyllä mitäs tuonne takaisin. Vittu! Me lähestytään kuikka suoraan etelästä 150 metriä. Selvä. Tää mä ja Järkei täyttäis nyt vähän paikkaa. Me ollaan tulossa. Jos on savoja, heittäkää suojaks. Mulla on kaks avontoin pystyä. No mä näen sut. On mulla savu. Siellä ei oo telat kuullu. Leopardi näkyy. Telli, pistä tähän suojaus pystyy. Joo, et sokeen me hoitaa pitkällä kuikkaa. Käänny oikein. Heitä savua. Järkeä on musta katsottuna oikealla. Seistää. Varokaahan tosiaan niitä spetsejä. Siellä ne on missä varmaan vielä. Suoraan pohjoisessa. Tuolla aukilla olivat viimeksi kun niitä okay. Tapeltiin. Mun edessä suoraan. Siellä just minne Leon torni katto. Otat sitä sukoa ensin. Mua paikataan nyt tässä. Oi suka paikkaa moin. Juu. Soke kattoo sut sen jälkeen. Defender oli siellä paikalla mihin se pyydettiin. Yksi, otan komennon. Yes. Järkeä onko se paikattu? Mä oon sanonut ei, mutta vielä vois laasteria saada niin huutani sinne lujaa. Kutsu siihen kuinka meillä on ollut kreivi-aikaan taas, mutta tulla tämä ensiapu. Joo, vihollisryhmä tuhottu, annan ensiapua tässä pinosuojaan. Joke, tuu tänne näin, Jarkei tarvii vielä paikkausta. Suoraan mun edes sinkumia. Kiitos. Oli oikein virkistävää. Eipä kestä, vaunuryhmä on aina mielissään auttamassa. Köötti Sami. Jees, valmis. Kerro. Haluutsä tän Defenderin? Joo, minnekäs sinä oot menossa ja millä? Mä nyt toisen ainakin tähän, seuraavasta voi tiedä vielä. Sami vois tulla kokoontumispisteelle seuraavaksi. Lähdetään sitten komentoryhmän kanssa niin pohjoiseen tulojohtopaikalle. Oliko se Wintersi tulossa vielä takaisin?
Onko sitä Nirri lähtenyt? Se on tuota kuollut jo tuolla se AI. Aika hiljaista sen suhteen. Joo. Sami, mikä oli yksi R:n vahvuus? Oliko siellä enää sulle muuta kuin heitinmiehet? Yksi R:n vahvuus, 1+2, eli minä ja heitinmiehet tuolla basessa. Joo. Goethe yksinä sinne sitten tutki niitä vihollisheittimiä. Joo. Out. Tuonko minä Samin tuota takaisin sinne kokoontumismerkille? Tuo vaan. Okei. Siinä koko Benihillä vuorella oli kokoontumispisteestä pohjoisessa tavattu vihollisia. Norti oikein. Myöskin vihollisia sinkomiehiä. Kokoontumispisteestä nortiist vihollista. Se makoilee siinä kuusealla edelleen. Pitää puhua, Peikki, täällä kuoli. Ei ole samalla kanavalla. Vaunulla olisi mahdollisuus vaikuttaa viholliseen rinteeseen. Tuli vapa. Kaksi R taas taistelukunnassa ei menetetty. Sukotti vähän hittiä. Choke, vai? Joka on sinne jalkerin vieressä. Blake vihollista suunnassa 3-4-5-4 hengen ryhmä tossa mäessä ampukaa. Suunta 20. Kuka tartti paikkausta? Suuko, KK-mies. Jees, meikäläinen voisi jäädä tässä pois. Kiitos. Nonni, kiitos. Oliko se liian lähelläkin? Ulkona. 100 metriä. Köötti nortissa vihollista. Siinä edelleen, suunta 20, ampuu tänne päin. Juoksee kohti. Ei näy tästä. Good. Jees, aitettu. Sami, kommentoryhmä punaisella savulla rannassa. Joo, nää savu. Sami Nord, vihu. Taisi kuolla. Joo, kuoli. Juoksee lisää vielä. Tulee. Edelleen sama suunta. Jatkaako vaunuryhmä alkuperäisen suunnitelman mukaan? Raadon luona. 3. Kyllä jatkaa. Onks vihollishavaintoja vielä? No näkyy. Viholliskontaktia koko ajan suunnassa 40. Se ryhmä, jota mä tulitin, niin siitä ilmeisesti yksi pääsi karkuun. Se katosi näkyvistä ja tuolla mäen päällä näyttäisi olevan ehkä yksi mies mahdollisesti okay, samalle sniper. Olis kaks sarja tai kuus. Tää, tässä on koko ajan viholliskontaktia tästä kokoontumispisteestä suunnassa 40. Sä toi vähän väliä JV:t. Vaunuryhmä jo vois tukea kaks sarjaa ja tulla tänne vihollista tänne tullaksa. Bemari takaisin rantaa sinne. Sami ja komentoryhmä lähtee pohjoiseen tulijohtopaikkaa kohti. Joo, selvä. Kaksi rautalla hetken aikaa, että vaunuyhmä pääsee paikalle päälle ja sen jälkeen lähdetään kohti kohdetta. Kuitenkin. Pysykää kaukana, sitten tulee varmaan aika vauhdia nyt se Leokin sieltä sitten. Se on tullut rinteessä. Joo, ja tulee suoraan kohti. Pemari kantaa varoittaa, että kohta melkein meidän päällä. Jes. Onko sitä vihollista nyt tällä hetkellä näkyvissä? Tällä hetkellä ei oo. Varmaan kaksi yhmälistä tapettiin sinne rinteeseen. Kuutti, ajetaan niitä vaunuja vähän enemmän tuohon rantaan. Tästä ei oikein näe täällä petäjikössä. Joo, mekin lähdetään tästä eteneen nyt sinne. Karkoon lähdetään eteneen, niin otetaan, että vaunut menee.
Me mennään vaunu edellä, tutkii vähän aluetta joka. Pitäkää silmät auki kokonaan tänne oikeeseen ja unaan kumminkin. Eli joo, otan RGBn kantoon, niin tiedätte. Onko sitä rantaakin jo mennyt omia eteenpäin? Tässä mennään just kaksi R tässä. Joo, mutta onko teitä mennyt teidän edellä joku? Siellä on naitti. Tarkkaan pujilu RPG selässä. Kyllähän siinä kommentoryhmää jäädä. Siinä on kuikki niin tota, vihollisryhmä teidän edessä. Selvä. 400 metriä rannan suuntaisesti siinä pohjukas. Pystyttekö te vaikuttaa niin? Poikki, seis! Tota... Nortissa. Kaksi R:n kohdalta on Nortissa viholliskontakti. Varokaa kommentoryhmää sitten. Joo, se oli kommentoryhmä. Siellä on broileria. Se oli siis kommentoryhmä kuulemma. Joo. Lähdetään etenemään, mennä tässä vaan. Puitten takana näkyy kunnama liike tässä, kun siellä on stellari väestö. Sinko, etu oikee. Sinko tulee etu oikee. Komentoryhmä vestipuolella vihollista. Leosta taisi mennä tykki. Ottakaa samalle tasolle ton 2R1 kanssa, niin ei tuu vahinkoa. Joo. Vestissä menee. Puitten takana juoksentele. Vittu, meillä ei tietäkö henkineeriä. Ei se tommosta korjaa. Sillä sais tuon tykin korjattu. Sami, mikä teillä on? Onko Sami vielä elävän kirjus? Joo, on. Taisin hukata teidät, missä päin olette. Tulitte vasta vaunusta 100 metriä pohjoiseen. Joo, mä lähden sinne päin. Ede. Kerro. Meillä ei valitettavasti ole nyt enkineeriä, että saatte sitä ensin tykkikunto. Joo, ei siinä mitään, se on. Se Leo menetetty, Bemari on vielä ei. Tekääks Leolla enää mitään? Meni ei sitä muuta kuin tehdä tykki. Mitään. Sitä pitäis mennä toinen telakin. Good. Lähetään se etenee. Me voitais Pinon kanssa medikkiä tarvita sitten, kun kerkeet. Me käydään hoitan. Joo. Taas tulee Soke ja Karkoryhmä siihen Leolle. Muut lähetään eteneen tätä rantaa pitkin.